tuota taas teinit ylleröiset, kiitos Klasu. Mä oon miettinen, tää on Räkärodeo ja tällaisena se sitten kestää 2 tuntia. 120 minuuttia, niin kuin televisiossa tavataan sanoa. Viime viikolla uhosin soittavani teille Rutosti Nomadsia lähiviikkoina ja lähiviikko on nyt. Ja on tästä varmaan vielä viikonkin päästä. Samalla voin vastata yhteen jatkuvasti esitettyyn kysymykseen, eli mikä on tämä tunnaribiisi? Tämä tunnaribiisi, joka tällä hetkelläkin alla soi. Siihen on nimittäin helppo vastata, se on Nomadsia. Ja Nomadsin biisi nimeltään Rat Think A Boo Boo. Se alun pitää julkaistu vuonna 1984 ja nyt me kuuntelemme sen poikkeuksellisesti ihan koko komeudessaan. Eli tässä tulee Nomads. Yeah.
Mahdoitteko huomata, että tässä elettiin historiallisia hetkiä, nimittäin tuo äsken kuultu biisi, se on toki kaikille meille tuttu Real Cool Time Stoogesia ja tällä kertaa siis Nomadsin esittämänä, mutta tuo äsken kuultu leikkaamaton yli 5-minuuttinen versio on peräisin hyvin harvinaiselta promo 12-tuumaselta. Editoitu versiohan löytyy sitten Real Cool Time kokoelmalta. Tämä oli se Distorted Sounds from the North. Silloin kun Ruotsissa tämä garage-buumi oli kaikkein kiihkeimmillään, Amigo Records julkaisi kokoelman, jossa oli noita autotallityyppisiä alan bändejä, hurribändejä, erinomaisia sellaisia bändejä. Ja tietenkin aloittajan paikalla ja levylle, koko levylle nimen antaja bändinä oli Nomads tuolla Real Cool Time -biisillään, joka siis sillä kokoelmalla oli leikattuna, lyhennettynä versiona. Tuossa se tuli koko komeudessaan ensimmäistä kertaa Suomen radiossa, näin uskallan veikata. Eikä se Nomadsin kuunteleminen, lapsuset, vielä tähänkään jää. Lupasin teille paljon Nomadsia ja jatkamme tämän lupauksen täyttämistä. Jos olette joutuneet kuulemaan näitä räkäradiopuffeja muitten radiomafiatoimittajien ohjelmissa, niin olette varmaan tutustuneet tahtoen tai tahtomattanne tähän Nomads-biisiin, joka on nimeltään Real Gone Lover.
vielä kerran Nomadsia, ja tuohan löytyy Nomadsin viimeiseltä LP:ltä Power Strip. Ja se on Amerikassa julkaistu myös singlenä Estrus Recordsin toimesta. Koko LP on muuta julkaissut Sympathy for the Record Industry, eli näyttää vihdoinkin 12 vuoden pyristelyn jälkeen siltä, että Nomads legendaa aletaan muuttamaan hieman kovemmaksi valuutaksi myös tuolla Valtameren takana. Ja hyvä niin, vilpittömät onnittelut Nomadsille, joka, kuten varmasti te sen olette jo oppineet, on ollut meikäläisen suosikkibändejä ties kuinka kauan. Tuo äskenen oli siis Estrusin single-julkaisu. Siinä oli lisää uutta Monomenia, muistatte varmaan viime viikolta Sin and Tonic LP:n, ja tuo äsken kuultu biisi oli nimeltään Monster. Muistatte varmaan myös senkin, että Monomeno kautta uransa tykännyt tehdä myös instrumentaalibiisejä. Nomadsin ja Monomenin soittaminen peräkkäin ei ole mikään vahinko, varmaankaan kukaan. Edes Monomenit itse eivät pahastu, jos sanotaan, että Monomenit ovat oppineet pirun paljon Nomadsilta. Itse asiassa veikkaanpa, että Monomon ei ole koskaan tehnyt levylle mitään, mitä Nomads ei olisi voinut jossakin uransa vaiheessa tehdä. Monomen jäi tavallaan lisäviljelemään, jatkamaan Nomadsin tuotannon jalostamista siitä, mihin bändi itsessä jätti joskus 86-87 siirtyessään tuosta perusautotallisoundista eteenpäin. Nomads teki rohkeita liikkeitä ja tavallaan menetti jossain määrin fanipohjaansa, mutta no, valinnat ovat valintoja. Toisaalta Monomen on, kuten sanottu, tehnyt sitä, mitä Nomadsin olisi joidenkin mielestä pitänyt tehdä koko ajan. Eli me olemme saaneet sekä hyvän Monomenin tekemässä alkuperäistä Nomad-soundia ja myös hyvän uuden Nomadsin hakemassa koko ajan jotakin uutta. Ja lisää Monomenia. Sinne Tonic on sen verran hyvä levy, että kyllä sitä kaksin kappaleen pitää soittaa. Varsinkin, kun tältä levyltä löytyy biisi, jossa hän laulaa meidän pojista. Biisi on nimeltään Skin and Bones. Ja mainittakoon tässä vaiheessa, että suomalaiselta Skin and Bones-bändiltä ilmestyy kohta puoleen, esimerkiksi tämän vuoden loppupuolella, uusi LP. Se on nimeltään Dark Side of the Moon, Shine. Mutta sen enempää minulla ei ole valtaa tuosta levystä eikä tuosta bändistä puhua. Lisää Monomenia. Kuulosti.
kuulostaako jotenkin tutulta, niin minustakin mahdottoman kova Deja Voodoo-ilmiö päällä. Tämä on Skin and Bones.
pop-ihanuutta Australiasta ja tarkemmin ottaen sieltä länsirannikolta, eli Perthin kaupungista. Tuo oli Summer Suns, muistatte varmaankin Kim Williamsin luotsaaman bändin. Tämä on heidän toinen singlensä All Away. Bändissä oli tuohon aikaan mukana vielä Dom Mariani, nykyisin siis DM3-bändiä luotsaava mies, ja mies, jota on Meitsin ohjelmissa kautta aikaan aika piruun paljon soitettu. Tuo oli pienenä pohjustuksena mielenkiintoiselle bertläiselle kokoelmalle, jota aion tässä parin biisin kerran kohta puoleen käydä kanssanne läpi. Kokoelma on nimeltään Bad Timing, ja se Bad Timing viittaa siihen, että Berthin pop-bändit olivat vähän huonoon aikaan liikkeellä. Toki me valistuneet pop-fanit ymmärsimme jo silloin 80-luvun puolivälillä ja 80-luvun loppupuolen välillä, kuinka hienoja nämä kaikki bändit olivat, mutta mitään suurempaa sukseeta, saatika sitten rahallista hyötyä, bändit eivät koskaan saaneet. En tiedä, oliko se välttämättä edes tärkeätäkään. Joka tapauksessa tämä Bad Timing kokoelma pitää sisällään muun muassa sellaisia bändejä kuin Stems, jos näistä kuuluisemmasta päästä lähdetään liikkeelle, Triffids, joka nyt oli hieman sivusta tuosta perthiläisestä pop-soundista, Neptunes, Chad Stree, Marigolds, Kryptonics ja niin edelleen. Otamme täältä ensimmäisenä äänenäytteenä bändin nimeltä Palisades, joka teki pari hienoa singlejä. Itse asiassa ihan tarkkaan ottaen taisi tehdä yhden singlen ja yhden flexin, joka tuli jonkun lehden mukana. Eli aika pieneen se tuotanto jäi tänne. Bad Timing kokoelmalle on löydetty Palisadesilta biisin nimeltä Alternative Wednesdays, joka kuulostaa melkein siltä, kun se viittaisi räkärodeoon. Me kuuntelemme Palisadesia. Australialaista poppia parhaimmillaan. Tämä on tuolta noin 8 vuoden takaa. I should say, wait for her to come. I've been feeling under for all these feelings I am under pain. Why should I move you up so dangerous? My head, I'll be there for you. Before you kiss their time, to break the down to a word and save the long time. Why should I move you up so dead? We'll be right back.
Minä siis historiallista Perth Soundia vuosien takaa. Tuo bändi oli Palisades, jonka tuotanto jäi hyvinkin pieneen. Otamme täältä Bad Timing kokoelmalta vielä toisen ääninäytteen, ja tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen, jos tunnet yhtään Perthin historiaa, varsinkin jos olette Don Mariani-faneja. Nimittäin Don Marianin bändi ennen Stemsia, tuota legendaarista Stemsia, oli Ghost Starts. Ja kun tuo bändi hajosi ja Mariani perusti Stemsin, kolme muuta entistä Ghost Starts-miestä perusti bändin nimeltä Grave Robbers, haudan ryöstäjät. Nämä äijät ovat myöhemmin tulleet tutuksi kaiken näköisistä bändeistä, Bamboosia, ja itse asiassa sieltä muutama tyyppi palasi myöhemmin Marianin kanssa Stemsiinkin. Eli tällaisia tyyppejä kuin Greg Hitchcock, Dave Shaw ja Velo Chupanovic. No, otetaanpa uusiksi. Velo Chupanovic. Eli, ja vielä Guido Berini, joka on tämä Grave Robbersin laulaja. Grave Robbers levytti lyhyen noin puolivuotisen olemassaolonsa aikana tasan kaksi biisiä, joista kumpaakaan ei koskaan sitten julkaistu ennen kuin nyt tällä Bad Timing kokoelmalla toinen niistä. Ja tämä toinen niistä on itse asiassa sen verran lupaavan kuulonen biisi, että Grave Robbersille olisi toivonut pitempääkin äänilevyuraa. Tässä siis entisiä Ghost Starts-miehiä ennen kuuluisaksi tulemistaan muissa ryhmissä. Biisi on Grave Robbersin toinen koskaan levylle saama, siis nauhalle saama. Ja nimeltään se on My Baby is a Tramp. Tramp, baby.
nothing like love. Radio Mafia. Menneisyydestä Perthin nykypäivään on ilmestynyt itse asiassa samalta levyyhtiöltä kuin tuo äsken kuunneltu Bad Timing kokoelma. Uusien Perth-läisten bändien kokoelma nimeltään Bad Time Beats You Brainless. Ja äsken kuultiin tuosta biisiä nimeltä Andrzej, jonka tekijä oli Calhouns. Ja kyllähän mä tosta tykkäsin. Miksen tykkäisi? Tykkäänhän mä Hoodoo Gurusistakin. Ja me kuuntelemme tältä Bedtime Beats You Brainless -kokoelmalta toisenkin ääninäytteen. Siitä vastaa bändin nimeltä A Month of Sundays. Ja tämän bändin biisin nimi on Seesaw Child. Yeah.
kuunnellaanpas Barin biisin verran enemmän tai vähemmän mielenkiintoista, enemmän tai vähemmän punkrockia sivuavaa musiikkia tuolta Amerikan länsirannikolta Los Angelesin syntisestä kaupungista. Ensimmäinen artistiryhmä oli Fizzy Bangers. Fizzy Bangers ja heidän Pop a Wheelie EP:ltään sen nimibiisi. Ja tämä on näitä mainioita Dionysus-levyyhtiöiden levyttäviä bändejä, jonka alamerkki on tämä Hell Yeah. Yksi graafisimpia ja tylyimpiä krapulakuvauksia, mitä kohdalleni on koskaan äänilevyltä tullut. Mutta niinpä asialla olikin alan erikoisasiantuntijat, nimittäin The Piss Drunks. Piss Drunks on bändi, jonka koko LP Jyrin idiot, kusi-idiotti käsittelee. No on tuolla pari poikkeusta, mutta sanotaan tässä on toista kymmentä biisiä, jotka liittyvät jotenkin juomiseen ja sen efekteihin. Ja tähän Piss Drunksiin me kyllä palaamme toivottavasti ensi viikolla viimeisten kahden viikon päästä tarkemmin uudestaan. Sen lisäksi, että aihe on mielenkiintoinen ja aika montaa meistä käsittelevä, sen lisäksi se on tämä Urine Idiot vielä kaiken lisäksi hyvä punk rock -levy. Ja sehän meille kelpaa. Kuunnellaan tällä kertaa vähän tuollaista popmaisempaa ja hillitympää punk rockia. Big Drill Car on tuollainen pitkän linjan suosikki. Bändi, jolla minun käsitteekseni piti jo olla iso diili hanskassa. Ehkä se oli, ehkä se meni. Joka tapauksessa tämä uusin LP:nsä No Worse for the Wear on pienelle tai pienehkölle amerikkalaiselle independent-levyfirmalle tehty. Kuuntelemme Big Drill Carin uudelta LP:ltä biisin, joka on nimeltään Wandering.
muutamat muutkin amerikkalaiset isoääniset kitarabändit, myös Surgery, on löytänyt uuden kodin isosta levyyhtiöstä Atlanticilta, eli siellähän se Bad Religionkin nykyään luuhaa. Surgeryn Off the A-List on ilmestynyt ainakin niin sanottuna radiopromo-singlenä. Enpä sulla muuten aivan varma, onko se edes kaupoissakaan. No, joka tapauksessa se kuulitte äsken siis Surgeryn viimeisimmän äänenpäästön. LP varmaan seuraa aika pien. Ja sitten taas tapaus nimeltä Offspring. Luetaanpas vielä kerran nämä Offspringin keikat. Kyllähän niitä kelpaa tässä kertaillakin. Onhan Offspringin Suomen vierailu ilman muuta kesän 94 musiikillinen tähtihetki. 29. päivä Lepakossa ja 30. Tampereen Tullikamarilla mukana myös karkkiautomaatti ja apulanta. Puhumme siis Offspringin Suomen päivistä. Ja ettei keneltäkään jäisi epäselväksi, mikä on Offspringin hittibiisi, niin menkö taas kerran. Separated. Okei, okay, Chumba Wamba on ehkä Crashin jälkeen Englannin merkittävin anarkistispoliittinen bändi. Mutta kuten kohta kuultavasta ääninäytteestä tulette kuulemaan, musiikillinen kapina voi saada hyvinkin erilaisia puitteita. Bändin uusin LP on nimeltään Anarchy, ja musiikillisesti se on
sanotaan nyt vaikka jännittävä LP-tekstit ovat sitten huomattavan erilaisia. Eli kiinnittäkää huomiota kohta kuunnellessanne biisiä Give the Anarchist a Cigarette, eli anna anarkistille röökiä. Kiinnittäkää huomiota yhtä lailla tekstiin, jos haluatte ymmärtää, miksi bändiä pidetään anarkistispoliittisena bändinä, kun tuohon musiikkiinkin. Enkä malta olla muuten tässä vaiheessa prassailematta, että mitä yhteistä on Chamba Wambala ja meidän omalla Hybrid Gilderinlämme. Vastaus on yksinkertainen. Sama mies, Ben Unwin, on tehnyt kummallekin tuoreimmat promo-videot. Eli tässä on sitten Chamba Wamban anarkistista pop-musiikkia. Biisi on nimeltään Give the Anarchist a Cigarette. Nothing ever burns down by itself. Every fire needs a little.